vähän koulutuspolitiikasta ja vähän muustakin. Ruotsissa ei ole ylioppilaskirjoituksia. Ja siellä on joskus sellaiset ollut, mutta ne on poistettu vuosikymmeniä sitten tarpeettomana. Ja siinä ei sitten muuta kirjoituksia ole, kun se ainoastaan se lukiokoulun päättötodistus on se, millä sitten haetaan jatkokoulutukseen. No sitten on tällainen juttu, että lukiokoulun jälkeen on korkeakoululla alakohtaiset testit, valtakunnallinen tämmöinen testi, joka on sitten aina voimassa. Eli henkilö suorittaa niin sanotun Högskola provet testin ja kun sen on sitten läpäissyt, niin on korkeakoulukelpoinen. Ja jos on paikkoja vapaana, niin voi aloittaa korkeakouluopinnot. Ja jos ei ole paikkoja, niin sitten mennään jonon päähän. Ruotsissa on tietyt suosikkalat. Ne on niitä lääkärin opinnot ja muita tällaisia, joihin on sitten tungosta, mutta muuten ei siinä ole mitään valtavaa tungosta ole. Ja tämä, sanotaan nyt Ruotsissa, poistettiin myös tämä niin sanottu filosofian kandidaatin tutkinto 1968. Siellä ei voi suorittaa sellaista kandidaatin tutkintoa, vaan kaikki tutkinnot ovat niin sanottuja opintopiikkoja tai pisteitä. Että sen ja sen pisteen tutkinto ja sitten se tutkinnon nimi, alakohtainen nimi, mikä se on. Ja ne sitten vaihtelevat nämä eri alueilla nämä pituudet. Lyhin Ruotsin korkeakoulututkinto on noin vähän yli 2 vuotta ja pisimmät ovat siellä sitten 5-6 vuotta. Ja pisin on se lääkärin koulutus. Että siellä mennään tällaisella tyylillä eteenpäin. Ja mä oon pysynyt pystyssä, vaikkei sitä kirjoitusta siellä olekaan, kun täällä olisi maailmanloppu, ellei olisi kirjoituksia, mutta ei Ruotsi ole mihinkään kaatunut. Eipä muuta.